No niin, morjesta. Oli tullut toivetta tuossa kommentteihin, että pitäisi tehdä hampurilaistestiä, niin ajattelinpa nyt sitten heti samoin tein tehdä, että niin alako tehdä hampurilaista himottaa, että täytyy tulla nyt sitten käymään täällä. Eli tämä on Kaijon kipsa Kaijon rannassa Oulussa. Ja kävi hyvää tuuria, ei ollutko yksi asiakas ennen mua, niin sai aika nopeasti tuo purilaisen sitten, että ei mennytkö vajaa 10 minuuttia tuossa, niin ostin tuommoisen purilaisen ja puolikkaan maijon, niin paukasen tuon paketin, niin katsotaanpa kohta sitten. No niin. Elikkä siinä on sitten semmonen kuin Matin Burger. Joo, tosiaan Matin Burger tämä nimeltä. Ja tässä on jättisämpylä, koko lihapihivi, vurstisiivu, muna, juusto, pekoni ja mausteet. Ja hinta oli 8,5 €. On kyllä ihan hyvän näköinen. Reilun kokoinen on ainakin. Katsotaanpa, joo, siellä on kananmunaa ja pihiviä sun muuta. Pihiviä sun muuta, että eihän tästä saisi otettua haukun, kun pitäisi kuvatakin. Kuvatakin. Kokeillaanpa, katsotaanpa kohta. No niin, siinä se nyt on. Otin käteen tuo ja taitaa olla kurkkusiivua ja mitähän siellä on, mutta kokeillaanpa ottaa tästä nyt haukku sitten. Joo, kurkkua on ja salaattia ja on niin iso, että en meinaa saada kuvattua ja syötyä yhtä aikaa. Joo, murstia siellä on ja on ja pihiviä ja pekonia. Ja katsotaanpa, minäpä syön vähän matkaa tätä, niin katsotaanpa sitten uudestaan. No niin, nyt sitä on vähän syöty sitten, niin tuli tuolta nuo makkarat ja pihivitkin tuohon ja pekonia, sillä tosiaan ja kananmunaa ja näin, että otetaanpa nyt siitä semmonen kunnon haukku ja näin. Joo. Täytyy kyllä sanoa, että on tosi hyvä. Tosi hyvä tämä on. On ja hinta tällä oli 8,5 €. Että ei kyllä mikään tämmöiseksi näin isoksi niin ollut paha hinta. Paha hinta ja maku on kyllä tosi hyvä. Tosi hyvä makuinen ja näin. Tosiaan Kaijon kipsa Kaijon rannassa ja Matin Burger. Tämä on kyllä hyvä. Tämä täytyy suositella, että kannattaa käydä. Hinnat on 5 eurosta 12 €, kohan ne oli. Ja täältähän saa kebabrullaa, kanarullaa ja pitsoja ja sitten muutamia semmoisia bosnialaisia ruoka-annoksia, niissä on jauhelihatankoja tai semmoisia. Maustettu vähän eri lailla, mitä yleensä nämä systeemit on, että on kyllä.
arvoinen paikka, että tämä on niin hyvä, että tälle täytyy kyllä antaa nyt, annetaan 4/5 tälle, että on erinomainen. Mutta minä taas jatkan syömistä. Vähän vaikea kuvata ja koittaa syödä yhtä aikaa tässä autossa. Näin, mutta tässä tosiaan tämmöistä testiä, vihamburilaistestiä tosiaan toivottu, niin ei muuta kuin terveisiä toivojille. Oli Vanojes 123 ja Keimonder. Että semmoset toivojat oli, että ei muuta kuin tuota, minä jatkan syömistä ja hyvää perjantai-illan jatkoa. Nämä kuvat ja nämä tunnelmat. Se on moro.